Hei! Tervetuloa Gallen-Kallelan museoon Tarvaspäähän. Minä olen Vilma ja työskentelen täällä museo-oppaana. Museo vaalii ja esittelee taiteilija Akseli Gallen-Kallelan elämäntyötä. Akseli Gallen-Kallela eli vuosina 1865–1931 ja hän kuuluu yksiin tunnetuimmista suomalaisista taiteilijoista. Gallen-Kallela tunnetaan parhaiten öljymaalauksistaan, mutta hän oli hyvin monipuolinen taiteilija. Teki muun muassa taidegrafiikkaa, freskomaalauksia, suunnitteli tekstiileitä ja huonekaluja. Gallen-Kallela oli myös keräilijä ja museon kokoelmissa on hänen matkoiltaan keräämiä esineitä, kuten vesipuhvelin ja virtahevon pääkallot. Museo järjestää 1–3 vaihtuvaa näyttelyä vuodessa. Vaihtuvat näyttelyt antavat mahdollisuuden esitellä Akseli Gallen-Kallelan taidetta ja keräämiä esineitä eri näkökulmista. Akseli Gallen-Kallela suunnitteli Tarvaspään ateljeekodikseen. Se rakennettiin vuosina 1911–13 ja on suurin museoesineemme. Tarvaspää on yksi Suomen ensimmäisistä betonirakennuksista ja myös arkkitehtuuriltaan ainutlaatuinen. Gallen-Kallela yhdisteli historiallisia tyylejä eri aikakausilta. Atelier on kuin keskiaikainen kivikirkko ja rakennuksen etupuolella näkyy Italian renessanssin vaikutus. Hallitsevana piirteenä on talon sakaraharjainen torni, joka oli lähtökohtana rakennukselle jo suunnitteluvaiheessa. Gallen-Kallelalla oli Tarvaspäälle kunnianhimoiset suunnitelmat, joista moni ei käytännön syistä koskaan rakennettu. Hän suunnitteli muun muassa toisen tornin tyttärelleen Kirstille, talvipuutarhan sekä 2-kerroksisen siipirakennuksen. Aluksi Tarvaspää oli ennen kaikkea Gallen-Kallelan atelier eli työtila, mutta myöhemmin siitä tuli koti koko perheelle ja huoneista muokattiin asumiskelpoisempia. Tarvaspää kohtasi merkittäviä muutoksia, kun siitä tehtiin museo 1950-luvun lopulla. Ateljeehen puhkaistiin toinen oviaukko ja ympäristöstä purettiin myöhemmin rakennettuja puurakennelmia. Tarvaspää on historiallinen, yli 100 vuotta vanha rakennus, ja museokäytössä siinä on omat haasteensa. Talossa ei ole juoksevaa vettä, ja tornin kierreportaat eivät ole esteettömät. Talon esteellisyyttä pyritään paikkaamaan muun muassa sillä, että tornissa olevat näyttelytekstit ovat saatavilla myös alakerrassa kansion muodossa. Museo toimii turvallisen tilan ohjeiden mukaan. Emme käytä loukkaavaa kieltä ja kohtelemme kaikkia kunnioittavasti. Akseli Gallen-Kallela tunnetaan suurmiehenä, kansallistaiteilijana. Täällä Gallen-Kallelan museossa pyrimme tuomaan hänestä esille muitakin puolia. Esimerkiksi perhe oli Gallen-Kallelalle hyvin tärkeä. Gallen-Kallela meni naimisiin Mary Slöörin kanssa vuonna 1890 ja pitkä avioliitto kesti Akselin kuolemaan saakka. Mary pyöritti perheen arkea ja taloutta, jotta Akseli sai rauhassa keskittyä taiteen tekoon. Mary auttoi myös taiteen puolella. Hän kutoi miehensä suunnittelemia tekstiileitä ja auttoi vuoden 1900 Pariisin maailmannäyttelyn Suomen paviljongin valmisteluissa. Akseli ja Mary saivat 3 lasta, Marjatan, Kirstin ja Jorman. Marjatta kuoli 4-vuotiaana kurkkumätään, mikä oli vanhemmille traaginen tapahtuma ja suru varjosti perheen elämää pitkään. Kirsti ja Jorma elivät molemmat aikuisiksi ja työskentelivät isänsä lailla taiteilijoina muiden töiden ohella. Kirstin tytär Kaari Raivio on kirjoittanut Kirstin muistelmia, joissa perheen arkea kuvataan hyvin elävästi.
Kirstin muistelmissa Gallen-Kallalasta heijastuu leikkisä ja huumorintajuinen, mutta paikoitellen myös ankara isähahmo. Gallen-Kallala opiskeli taidetta Pariisissa 1880-luvulla ja sai taiteeseensa vaikutuksia uusista taidevirtauksista myös myöhemmin urallaan. Uran alussa tyyliä hallitsi naturalismi, jossa tavoitteena oli maailman mahdollisimman todenmukainen kuvaaminen. Maalauksissa kuvatut aiheet tuli toteuttaa juuri niin, kuin ne näkyivät taiteilijan silmien edessä. 1900-luvun taitteessa Gallen-Kallala inspiroitui henkevästä symbolismista, jossa todellinen maailma vaihtui mielikuvituksesta ammennettuihin aiheisiin. Vuoden 1909 Afrikan matkan taiteessa näkyy kolorismin vaikutus, jossa kirkkaat värit nousevat maalausten pääpainoksi. Gallen-Kallalalla oli tapana vieroksua ensin uusia tyylisuuntia, mutta kuitenkin omaksua ne hyvin nopeasti ensireaktion jälkeen. Toistuvia teemoja Gallen-Kallalan taiteessa ovat Kalevala, kuolema ja luonto. Taiteilijalla oli vahva luontosuhde jo lapsuudestaan lähtien. 1800-luvulla maisemamaalaus oli vakiintunut aihe eurooppalaisessa taiteessa, joten ei ihmekään, että maisemat muodostavat huomattavan lohkon Gallen-Kallalankin tuotannosta. Suomen luonnosta maalatuilla teoksilla rakennettiin myös kansallista identiteettiä, ja ne koetaan siitäkin syystä kulttuurisesti merkittäviksi. Gallen-Kallalan maisemamaalaukset käsittelevät usein ihmisen pienuutta luonnon rinnalla sekä elämän kiertokulkua. Näin myös luonto- ja kuolemateemat kytkeytyvät toisiinsa. Marjatta-tyttären menehtymisen jälkeen Gallen-Kallala käsitteli tapahtumaa taiteen tekemisen kautta, ja tällöin kuolema-aiheet hallitsivat taiteilijan tuotantoa. Luurankohahmot ja pedot väijyivät varsinkin grafiikkalehtien sivuilla, sillä taiteilija tuotti runsaasti taidegrafiikkaa tuona aikana 1890-luvulla. Gallen-Kallala tunnetaan myös lahjakkaana muotokuvamaalarina, joka kykeni ikuistamaan mallinsa persoonan kankaalle. Akselin vaimo Meeri oli myös usein mallina sekä itsenään että roolissa tiettyä aihetta varten. Meeri oli mallina esimerkiksi Aino Taru-maalausta varten, joka on yksi Akseli Gallen-Kallalan suurista Kalevala-maalauksista. Kalevala on suomalaisten ja karjalaisten kansalliseepos, siis kirja, johon Elias Lönnrot keräsi kansan runoja, loitsuja, kertomuksia ja lauluja. Näistä hän koosti tarinan, jota kutsumme Kalevalaksi. Kalevala kiehtoi Gallen-Kallalaa ja hän kuvasi eepoksen aiheita monissa taideteoksissaan. Taiteilija teki myös eepokseen kuvituskuvia ja tahtoi kuvittaa teoksen jokaista runoa myöten. Kalevalassa Gallen-Kallalaa kiinnostivat myös muinaissuomalaiset, Kalevalan kansa. Elämänsä aikana taiteilija pyrki löytämään vastaavaa alkuperäistä kansaa, tarkoituksenaan paremmin ymmärtää muinaissuomalaisten tapoja ja kulttuuria. Alkuperäisyyden etsiminen ohjasi Gallen-Kallalaa matkustamaan moniin eri paikkoihin. Akseli Gallen-Kallala matkusti elämänsä aikana yllin kyllin, ja matkat myös vaikuttivat hänen taiteeseensa. Taiteilijauran alussa hän opiskeli Pariisissa ja syvensi myöhemmin taitojaan opiskelemalla taidegrafiikkaa Lontoossa ja freskotekniikkaa Firenzessä. Gallen-Kallala matkusti paljon myös Suomen sisällä. Häämatkansa Meerivaimon kanssa hän teki Kuhmon kautta Vienan Karjalaan Venäjälle. Häämatkallaan taiteilija kuvasi muotokuvissa kohtaamiaan ihmisiä sekä paikallisia maisemia. Euroopan ulkopuolella Akseli Gallen-Kallala matkusti vuosina 1909–10
Afrikkaan nykyisen Kenian alueelle ja vuosina 1923–26 Amerikan Yhdysvaltoihin, Chicagoon ja Uuteen Meksikoon. Matkustelu toi taiteeseen uusia aiheita ja kannusti Gallen-Kallelaa kokeilemaan uutta väripalettia tai uusia tekniikoita. Juuri Afrikan kausi on tunnettu taiteilijan vapautuneista ja värikylläisistä maalauksista. Gallen-Kallela rakensi Tarvaspään tänne Linnudin niemelle. Linnudin niemen historia on Tarvaspäätä vanhempi, ja nykyään siinä on nähtävissä historiallisia kerroksia niin Kiseleffien ja Gallen-Kalleloiden kuin myös museotoiminnan ajalta. 1800-luvulla Linud kuului sokeritehtailija Feodor Kiseleffille, ja se kantautui sukuperintönä Gallen-Kallelan anopille Aina Slörille, jolta taiteilija osti tilukset. Tarvaspään rakentamisessa tuli ottaa huomioon ympäröivä luonto sekä pihapiirin muut rakennukset. Kesähuvila, pieni huvimaja sekä puutarhurin asunto. Kesähuvilaa kutsutaan nimellä Villa Linud. Se on ajan muodinmukainen pitsihuvila. Nimitys tulee puukoristeita, joita on rakennuksen kuistilla ja ikkunoissa. Gallen-Kalleloiden aikaan Villa Linud remontoitiin perheen asunnoksi. Nykyisin Linudissa toimii kahvila, jossa kahvittelu on osa monen museokokemusta. Gallen-Kallelan museon toiminta ei rajoitu museon sisätiloihin, vaan ulottuu koko Tarvaspään pihapiiriin. Kesäisin pihalla voi rentoutua riippumatossa tai pelata Akselin askelissa mobiilipeliä. Museolta voi myös lainata taidekasseja sekä lintubongaustarvikkeita. Tarvaspäässä saattaa nähdä muun muassa tiaisia tai palokärjen nakuttamassa puun runkoa, ja varsinkin rannassa näkyy kesäisin sorsalintuja ja joutsenia. Lintujen laulu kuuluu olennaisesti pihapiirin äänimaisemaan. Museo tarjoaa kesäisin myös ulko-opastuksia, joissa tutustutaan paremmin juuri pihan historiaan. Jo Kiseleffien aikaan 1800-luvulla Tarvaspään pihaan on kuulunut puutarha ja tämä perennaympyrä. Nykyinen perennaistutus on ennallistettu Marika Matthaisenin hortonomitutkinnon lopputyönä vuonna 2015, ja sitä ylläpidetään ammattipuutarhurien ja museon ystävien avustuksella. Perennan kasvit on valittu Meeri Gallen-Kallelan istutusten mukaan ja niin, että perenna kukkii keväästä syksyyn asti. Meeri Gallen-Kallela hankki perennakasvien lisäksi runsaasti istutuksia Tarvaspään puutarhaan. Hän osti niin kukkia, hedelmäpuiden taimia, marjakasveja ja vihanneksia. Kauniin puutarhan lisäksi hyötypuutarha oli siihen maailmanaikaan tärkeä, ja Meeri pyrki ruoan suhteen omavaraisuuteen. Meerin hankkimat omenapuut ovat yhä tien vieressä, mutta luumupuita ei enää ole, ja kasvimaa on myöskin tuhoutunut. Nykyään arvostamme alueen luonnollista kasvustoa ja lähiluontoa kaikessa ihmeellisyydessään. Meidän tavoitteemme on alueen luonnonvaraisten kasvien ja vähitellen syntyvien niittyjen edistäminen. Ja myös kasvimaata voi nykyisin nähdä puutarhassa vaihtuvien näyttelyiden yhteydessä. Kesällä 1913 Akseli Gallen-Kallela rakensi tänne rantaan savusaunan. Se on rakennettu hirsistä ja siinä on turvekatto. Sauna on perinteinen sisältä lämmitettävä savusauna. Saunan kiuas ladottiin uudelleen vuonna 2019 ja myös hirsiä on vaihdettu jo 1990-luvulla, mutta muuten sauna on pitkälti alkuperäisessä kunnossaan. Saunaa yhä lämmitetään harvakseltaan ja joskus yleisökin pääsee tänne saunomaan. Museo tarjoaa monipuolisia kokemuksia taiteesta, historiasta ja luonnosta. Museovierailu on toiminnallinen
ja pyrimme tarjoamaan erilaista puuhaa eri ihmisille. Museon arvoja ovat ekologisuus, avoimuus, luotettavuus ja ihmisläheisyys. Nämä arvot pohjautuvat Akseli Gallen-Kallelan elämäntyöhön ja luontosuhteeseen. Gallen-Kallelalle oli tärkeää vaalia suomalaista kulttuuriperintöä ja suojella luontoa. Tervetuloa vierailemaan myös paikan päällä tänne Tarvaspäähän.